mikä hakukoneoptimoinnin ulkoistamisessa oikeasti mättää? Siinä missä normaalisti palveluntarjoaja saattaa käydä ainoastaan lisäämässä sinne tekstit, niin mitä se ei ota huomioon on se, että miten ne tekstit istuisi sinne teidän nettisivuille sillä että se näyttää edelleen sen designin mukaiselta ja on edustavaa. Me loppukädessä ei haluta vain kävijöitä teidän sivustolle, vaan me halutaan myös ne kävijät tietenkin asiakkaaksi. Me ollaan ainakin omassa palvelussamme pyritty siihen, että me otetaan huomioon sekä verkkosivun muutokset että sitten ne hakukoneoptimoinnin tarpeelliset toimet. Ja tämä onnistuu tietenkin helposti, kun on saman talon sisällä sekä webdesign että sitten hakukoneoptimointiosaaminen. Jos olet miettimässä hakukoneoptimoinnin ulkoistamista, niin varmista, että kumppanilta saat varmasti kaiken sen palvelun, mitä siihen tarvitset, ettei sun tarvitse vielä erikseen ulkoistettua web-kehittäjää ottaa siinä sitten toteuttamaan näitä muutoksia, tai että se jää sun tiimin harteille viedä nämä muutokset sinne nettisivulle, milloin sitten taas saattaa kestää pitkään, että ne tulee sinne vietyä, ja se sitten hidastaa teidän tulosten saamista.